mulle blogi on antanut sitä, että mä en ole enää ollutkaan ihan niin yksin. Kun miettii, että mun blogia lukee kuukaudessa 40 000 ihmistä, musta vieläkin tuntuu, että mä kirjoitan sitä ja sitä lukee mun äiti. Hyvä. Se on rakas harrastus, joka vahingoittaa vakavasti sinua ja ympärilläsi olevia. Mie yllätin sen lukemassa yhtä anoreksia-blogia. Miksi luet? Sitten ei, tää on ihan tämmönen hyvän mielen blogi. Mä haluan sinne, koska japanilaiset tekee ihan hirveästi töitä. Et mä haluan mennä sinne kanssa ja sit mäkin painan ihan sikana duunia ja sit musta tulee parempi. Kyllä se tuntuu välillä vähän pakolta. Sisällä tuntuu kuitenkin aina epävarmalta ja epämukavalta. Voisit palata sit sillä itse varmempana ja vahvempana ja laihempana. Etkö sä kysy mitään kaasta koulupäivästä? Arva mitä? Mie viittasin.